tervehdys ja mustaa perjantaita, kuten kuvastakin näkyy. Tervetuloa tänne pääkaupunkiseudulle, jossa korona on leviämisvaiheessa. Varsinais-Suomen sairaanhoitopiiri ehti jo kehottaa välttämään tarpeetonta matkustelua tänne. Tampereellahan tällainen suositus on ollut voimassa jo parisataa vuotta, että ei sinne Helsinkiin nyt ihan turhan päiten lähdetä lompostelemaan. No, tässä on viikolla taas käyty keskustelua valmiuslain mahdollisesta käyttöön ottamisesta ja sitä ovat vihailleet valtakunnan ja maan mahtavat itse kukin vuorollaan, mutta hiukan oikeusministeri pani jäitä hattuun, eikä mikään ihme, koska kannattaa aina muistaa, kun valmiuslaista puhuu, että jonain päivänä tulee taas seuraava kriisi ja ehkä joku toinen hallitus taas kerran keksii hyvien tarkoitusten vuoksi, että valmiuslaki tulisi ottaa käyttöön, joten mietitäänpäs nyt vielä sen yön yli. Samaan aikaan kun lööpit kirkuvat, että koronarokote saattaa ehtiä jakeluun jo joulukuussa, ei tuota eduskuntaa ainakaan voi syyttää liiallisesta rokoteoptimismista, sillä eduskunnan puhemiesneuvosto päätti viikolla ulottaa koronarajoitukset aina kesäkuun loppuun saakka. No, pääministeri Sanna Marin vihjaisi jotenkin siihen suuntaan, että kauppakeskusten yleiset tilat voitaisiin sulkea. Kukaan ei ole vielä keksinyt oikein sellaista lakipykälää, että miten se tehdään, mutta yksi asia tuli itsellä mieleen. Kuinka moni vielä muistaa ne kyltit? Asiat on oleskelu asemalla kielletty. Nykyään kun kaikenlaisia tapahtumia suora toistetaan, eli live striimataan, mitä erilaisimmilla kanavilla on suorastaan ihmeellistä, ettei alkuviikosta näytetty, miten peruspalveluministeri Krista Kiuru palaveerasi Uudenmaan alueen päättäjien kanssa koronatilanteesta. Näytetäänhän Venäjälläkin, kun presidentti Vladimir Putin puhuttelee aluejohtajia. Siis näytetään ainakin telkkari uutisissa. Sinänsä on tietysti vähän surkuhupaisaa, että Helsingin kaupunki ja ehkä joku muukin pääkaupunkiseudun kunta ja sosiaali- ja terveysministeriö ovat keskellä koronakriisiä ajautuneet tämmöiseen kummalliseen nokitteluun, joka näyttää vähän siltä kuin pelattaisiin mustaa Pekkaa korttipelissä. Siihen ei ehkä nyt olisi syytä eikä aihetta. Mutta toisaalta, mitä teki Margaret Thatcher aikoinaan Englannissa, kun Lontoon väärämielinen johto alkoi käydä hermoille? Thatcher käytännössä lakkautti koko Lontoon, eli purki koko Lontoon kaupungin valtuuston ja hajotti Lontoon 30 plus jotain pikkukuntaan, jotka olivat täysin erillisiä ja itsenäisiä toimijoita, ja olihan Thatcher itsekin valittu parlamenttiin Pohjois-Lontoosta. No, hallitus tässä Helsingin ja sosiaali- ja terveysministeriön kinastellessa sai kuitenkin aikaiseksi jonkinlaisia rajoituksia yökerhokkeiden tai yökahviloiden toimintaan. En tiedä, kenen neronleimaus oli se, että kahvilat saavat jatkaa, tai ravintolat saavat jatkaa tunnin kiinniolon jälkeen. Taas yökahviloin ainakaan yleinen elämänkokemus ei viitannut siihen, että kello yksi sinne baariin yhtäkkiä ilmestyisi Eläkkeensaajien keskusliiton virkkuukerho. Nyt saa itkeä Argentiina, kun jalkapallojumala Diego Maradona on poissa. Ja Argentiinassa on jumalan paikka vapaana siis. Itse kunkin kohdalle tulee aina hetkiä, jolloin jälkikäteen harmittelee tekemättä jääneitä asioita. Itse olin Napolin lahdella keväällä 1987, kun Napoli Maradonan johdolla varmisti Italian mestaruuden. Mutta enpä tietenkään älynnyt mennä peliä katsomaan. Mutta näin kuitenkin komean ilotulituksen sentään.
No, osataan täällä meilläkin. Lauantaina saatellaan haudan lepoa Lappeenrannassa. Viimeinen elossa ollut Mannerheim-ristin ritari Tuomas Kert. Hattu päästä ja pysykää turvassa.